Tervetuloa jatkamaan Poitsilan kartanoon Haminan runoyhdistyksen 5-vuotisjuhlaseminaarin runoutta lapsille ja lapsuuden runous viimeistä osaa, jossa kuvataiteilija Jani Ikonen kertoo meille kaupunki kuka ties lasten ja nuorten kirjallisuuden Finlandia-palkintona palkintoehdokkaana olleesta teoksesta runokirjan kuvittajan mietteitä. Tämä kuvitus olisi niin kuin yksi jatkuva kuva on otsikkona, niin enhän minä voi olla kysymättä, että ovatko Aku Ankka-sarjakuvat taidetta? Niin, onneksi varoitit tuosta kysymyksestä. Varmaan ehkä paras pitäytyä semmoisessa henkilökohtaisessa mielipiteessä. Muistan, että lapsena mua alkoi risoa jossain vaiheessa suunnattomasti se, että justhan Aku oli rikas, nyt se on taas köyhä. Niin, että niillä ei ollut mitään seuraussuhdetta näillä tarinoilla. Se oli mun mielestä, mun varmaan mielenkiinto lopahti kyllä sitten. Että vaikka ymmärrän nyt jälkikäteen, että se Aku Ankka on vaan joku, joka on vähän niin kuin kaikkea ja tavallaan ei mitään. Mutta se mä muistan, että häiritsi tosi paljon. Sitten mä muistan, että mä enemmän asioita, mitkä häiritsee, ei näköjään synny mitään lämpimiä suhteita Aku Ankkaan. Niin kanssa oli sitten ne Aku Ankan taskukirjat, mistä oli joka toinen sivu mustavalkoinen. Tai joka toinen auki on mustavalkoinen, toinen värillinen. Joo. Sitten mä muistan, että ne mustavalkoiset mä vaan skippasin, kun selailin niitä läpi. Ja sitten Aku Ankka liittyy varmaan vielä vahvemmin ehkä muistoissa animaatioon, Disney-juttuihin, jossa se oli vaan aina niinku sairaan vihainen kaikesta. Se niinku raivos vaan ja ei ollut mun hahmo kyllä. Ei missään nimessä, Pluto ehkä enemmän tai Hessu tai joku tämmöinen semmonen vähän rennompi kaveri. Mutta joo, eihän sitä voi ohittaa. Aku Ankka on aikamoinen ilmiö edelleen, yhdistää sukupolvien yli asioita, mutta en tiedä tarvitseeko. Eli nyt on siis mun puheenvuoron vuoro ja sain mahdollisuuden kirjoittaa tämän puheenvuoron etukäteen ja hyödyntää sen, mitä olen kirjoittanut. Pyrin lukemaan hyvin pitkälti sen täältä, koska usein esiintyessäni niin juttu vaan tulee. Ei lähdetä sille juttu vaan tulee polulle, vaan katsotaan mitä mä oon ajatellut jo etukäteen täällä. Mutta vielä tässä viitaten aikaisempiin puheenvuoroihin, tosi hieno olla tässä nyt. Ja kiva itse asiassa, että tulee vähän erilainen näkökulma tähän runouden käsittelyyn. Että ollaan tosi laajasti jo menty läpi juttuja ja tosi kiinnostavia, koskettavia hetkiä ollut tässä äärellä. Ja kiva tavalla, että en tiennyt näitä siinä vaiheessa, kun tein tätä, koska en olisi voinut olla vaikuttamatta siitä, että mihin suuntaan sitten itse tarkastelee. Niin tää on kenties jotain vähän muuta. Eli hei ja vau, onpas hieno olla täällä. En olekaan ennen käynyt Haminassa. Minä olen Jani Ikonen ja tästä alkaa minun alustuspuheenvuoroni, jossa käsittelen Kaupunki kuka ties lastenrunokirjaa, jonka teimme yhdessä tänään jo aiemmin äänessä olleen kirjailija ja sanataideopettaja Pia Krutsinin kanssa. Kirja ilmestyi viime vuonna VSO:n kustantamana, mutta ennen kuin aloitan varsinaisen asiani, niin lienee paikalla sanoa muutama sana itsestäni, jotta saatte vähän pohjaa puheilleni. Olen 5-lapsisen perheen vanhin lapsi, kotoisin Leppävirralta, Saviportintie 5, asunto 2. Leppävirta on kylä Kuopion ja Varkauden välissä Savossa. Asuin siellä ylioppilaaksi kirjoittamiseeni saakka. Olen huomannut, että kannan tuon kylän maisemaa, tunnelmaa ja mittakaavaa edelleen mukanani. Se on muovannut minua ja se vaikuttaa siihen, kuinka ympäristöäni ja jopa itseäni hahmotan. Esimerkiksi jos näen unta virtaavasta vedestä,
niin se virtaa aina samaan suuntaan kuin tuolla kotikylässäni, siinä missä vanhempieni talo sijaitsee. Leppävirran vaakunassa on kauniisti esillä puu, leppä ja virtaava vesi. Onko siis sattumaa, että vesi ja puut ovat tärkeitä elementtejä minulle? Jaa. Vanhempani asuvat siellä edelleen tuossa samassa osoitteessa. Nyt olen asunut Tampereella reilut 20 vuotta, enkä enää koe olevani siellä vain turistina. Tai no ehkä välillä, mutta se on vain hyvä asia. Turistina kaupungin yksityiskohdista ja ihmisistä löytyy jatkuvasti uutta ihmeteltävää. Koulutukseltani olen kuvataiteilija ja graafinen suunnittelija. Minulla on itselläni 4 lasta ja he ovat tietenkin aivan oma lukunsa siinä, mikä minua on yksilönä muokannut. Ensimmäinen kirjankuvitukseni ilmestyi vuonna 2006 Seita Parkkolan, myöhemmin Seita Vuorela, lastenromaanissa Viima. Opiskelin tuolloin Tampereen ammattikorkeakoulussa kuvataiteilijaksi ja olin tuolloin vain haaveillut kuvittajan työstä. Ja tuntuikin ihmeelliseltä, että VSOYstä otettiin minun yhteyttä ja pyydettiin tekemään kuvitusnäyte minulle tuiki tuntemattoman kirjailijan tulevaa lastenromaania varten. Kirjailija ja kustannustoimittaja olivat nähneet kuvituksiani, joilla olimme ystäväni kanssa osallistuneet VSOYn järjestämään lasten kuvakirjakilpailuun aiempana vuonna tai ehkä pari vuotta aiemmin. Ideamme ei kilpailussa menestynyt, mutta kuvitukseni jäivät järjestäjien mieleen. Lähetämme sinulle käsikirjoituksen sähköpostiisi ja sinulla on sitten viikko aikaa tehdä näyte, he sanoivat. Teksti oli huikea ja kiinnostava. Minut valittiin kuvittajaksi. Kirja sai julkaisuvuonnaan Finlandia-ehdokkuuden ja minä ajattelin, että no, tämä kuvitushommahan alkaa ihan mukavasti. Tästä voi sitten suunnata ainoastaan alaspäin. Seitan kanssa yhteistyö jatkui 3 kirjan verran. Tässä on kirja nimeltä Usva. Ja sitten vuonna 2013 voitettiin kirjalla Karikko, Pohjoismaiden yhteisön lasten ja nuorten kirjallisuuspalkinto, joten ei tämä ihan alamäkeä ole sitten kuitenkaan ollut. Tein Karikon kuvituksen alun perin värillisenä, vaikka tiesin, että kirjassa se olisi mustavalkoinen. Laitan muutaman esimerkin esille. Kuvitusta tehdessäni pohdin e-kirjoja, kirjan kaarta ja sen erilaisia ilmenemismuotoja. Kirjan kuvitus ja graafinen suunnittelu oli osa maisterin työtäni Aalto-yliopistoon graafiselle suunnittelulle. Koen, että on paljolti Seitan ansiota, että olen kuvittaja. Tässä on vielä kirjasta. Viime aikoina kuvituksiani on päätynyt EU-päättäjien pöytiin ja poliitikoille Suomessa erinäisten kestävää kiertotaloutta käsittelevien tutkimushankkeiden raporteissa ja politiikkasuosituksissa, mutta toisaalta myös esimerkiksi Sanataideyhdistys Yöstäjän kautta Tampereen peruskoululaisten koulupäiviin. Ja tänään olen siis jakamassa kanssanne näkökulmiani kirjasta Kaupunki kuka ties, joka oli Finlandia-ehdokkaana viime vuonna. Jotain olen kai tehnyt oikein, jos tällaisilla huomioilla sitä mitataan. Ja alustukseni rakenne. Alustuksessani on seuraavanlainen rakenne, joka jokseenkin seuraa kirjan valmistumisen vaiheita. Kannesta on hyvä aloittaa, jossa kerron kuinka lähestyin kannen suunnittelua. Tämä kuvitus olisi niin kuin yksi jatkuva kuva, jossa kerron tavasta, jolla kokonaisuutta lähestyin. Teksti, kuva ja kokonaisuus, jossa kerron 4 tapauksen kautta kuvituksesta ja suunnitteluratkaisuistani. Kaupunki kuka ties -näyttely, jossa kirja pääsee kansistaan. Ja loppusanoja, jossa mietin mennyttä ja tulevaa. Tällä järjestyksellä tuon esiin niitä havaintoja, jotka minulla on nyt jälkikäteen tästä teoksesta ja työskentelystä. En ole enää teoksen sisällä. Nyt pystyn sitä etäisyyden päästä arvioimaan.
kannesta on hyvä aloittaa. Arkea. Kannen tekeminen voi kyllä olla vaikeaa. Kukatieksen kohdalla kansi oli ensimmäinen kuvitusta ja suunnittelua vaatinut juttu, joka minun teoksen visuaalisesta maailmasta piti tehdä. Siinä vaiheessa minulla ei ollut selvillä, millä tavoin kirjaa lähtisin kuvittamaan ja suunnittelemaan. Jotain luonnoksia olin toki tehnyt ja niitä oli kustantamossakin näytetty, mutta ei niissä ollut vielä sitä oikeaa tunnelmaa. Kuvakirjassa kansi kertoo, mitä sisäsivuilla on odotettavissa. Kannet eivät vain suojaa ja houkuttele, vaan ne myös paljastaa. En kovin mielelläni siinä vaiheessa olisi lyönyt lukkoon mitään tiettyä kuvitustyyliä, jota sitten teoksen läpi seuraisin. Minulla oli vielä aiheen tutkiminen kesken. Ja ylipäätään tyylin käsite saa ihoni kutisemaan. Kansi oli kuitenkin tehtävä, koska sitä käytettäisiin kirjan markkinointiin, eli myymiseen. Kannen piti olla vakuuttava, erottuva, hauska, yllättävä, vastata oletetun kohderyhmän makua ja kirjan nimen pitäisi erottua hyvin kuvakkeen kokoisenakin. Kannen täytyisi synnyttää positiivisia mielikuvia. Apua. Päätin tehdä kannesta tyylillisesti mahdollisimman väljän tai monipuolisen, miten sen nyt ottaa, jotta sisäsivujen kuvittamiseen jäisi paljon liikkumavaraa. Jotta siis saisin edelleen hakea sitä oikeaa tunnelmaa kirjan tyylille. Yhdistelin kanteen erilaisia ideoita ja tekniikoita, joita pidin mielenkiintoisena. On ääriviivaa ja pintaa, isoja ja pieniä asioita, tekstuureja, värejä ja muotoja ja tietenkin tekstiä käsin ja koneella tehtynä. Kannen fontti on kotimaisen kuvittajan ja kirjainmuotoilijan Emil Bertelin tekemä Killer Elephant. Älkää kysykö, mistä nimi on peräisin. Halusin käyttää kirjassa ehdottomasti kotimaisen tekijän fonttia. Kaunokirjoitetut tekstit ovat omasta kynästäni sopivan kömpelöstä. Mukana on tietenkin myös runojen hahmoja ja elementtejä, muun muassa skeittikettu, aurinko, pilviä, lintuja, kaivosta kurkkaava olento tuomassa jännitystä ja tietysti kaupunki. Keskeisessä osassa on hahmo, joka kantaa säteilevää auringon näköistä sateenvarjoa, mutta jonka alla kuitenkin sataa. Hahmot tuntuivat tarpeelliselle erityisesti kannessa. Muistan, että meillä oli Pian kanssa puhetta, että olisi hauska, jos runokirjassa olisikin päähenkilö, vaikka siitä ei tekstin tasolla puhutakaan. Halusin luoda hahmosta melko sukupuolettoman, koska itselleni kyse on ensisijaisesti lapsihahmosta, ei erityisesti pojasta tai tytöstä. Tämä on tietysti arvailua, mutta toivottavasti lukijoidenkin olisi avoimempaa samaistua tai kiinnostua hahmosta sillä tavoin sukupuoleen katsomatta. Tilan ja perspektiivin pohtiminen oli erityisen tärkeää kantta tehdessäni. Halusin luoda tilaa, mutta en selkeää perspektiiviä. Tilaa katseelle ja ajatuksille. Nyt kun katson kantta, minusta tuntuu kuin se olisi näyttämö. Lukija tempaistaa mukaan kesken esityksen ja mitä tahansa voi tapahtua seuraavaksi. Erityisesti pidän pyykkinarulle ripustetuista kirjaimista, sillä tavoin nekin ovat jo osa kaupunkia eikä vain päälle liimattu otsikko. Kannessa on liikettä eri suuntiin ja ehkä siksi se myös pysyy paikallaan. Tosin kuvan yläreunan suuri harmaa kivi tai kallio, jonka päällä kaupunkikaaressa istuu, tuo varmasti kuvaan staattisuutta ja painoa. Innostusta kanteen sain tästä kannesta. Tuuli puhaltaa. Kirja on omasta lapsuudestani. Tässäkin keskiössä on kiinnostava hahmo, kaupunki, taivasta, värejä, jotain viatonta. Tuntuu hyvälle ottaa tähän suunnitteludialogiin mukaan jokin selkeästi minuun vaikuttanut teos. Huomionarvoista on se, että tekijöitä ei mainita kannessa ollenkaan. Ei kuvittajaa, ei kirjoittajaa. Kannet yleisesti on minulle ollut se seikka, miksi olen kiinnostunut graafisesta suunnittelusta. Teksti kohtaa kuvan tai teksti tulee kuvaksi. Kannet ovat kirjaimellisesti ovia, mutta ne ovat myös ikoneja.
Tunnistamme kirjat kansistaan ja erotamme teokset toisistaan. Kannet voivat olla taidetta, käyttötaidetta. Siksi tavoittelin tämän kannen kanssa jotain erityistä, joka jäisi mieleen. Jotain ajatonta ja klassista, jotain, joka ei niin selkeästi olisi kiinni tässä päivässä. Ajattelen, että tavoitteet on pidettävä korkealla, vaikka niitä ei tavoittaisikaan. Näin jälkikäteen tuntuu oikeastaan uskomattomalle, että kansi on tehty ennen kuin mitään muuta kuvitusta vielä olikaan. Ainakin sitä minä hämmästelen. Oli varmasti juurikin niin, että kansi piti tehdä silloin, kun muu kuvitus oli vasta muhimassa. Se auttoi minua rakentamaan puitteet ja tyylin työskentelylleni. Kansi on kuin majakan valo, joka ohjasi minua luomaan sisäsivut kaikenlaisten myrskyjen ja tyynien hetkien keskellä. Kansi piti lupauksensa. Se on leikkisä, erityinen, avoin, kiinnostava, oma maailmansa, ehkä jopa unimainen. Pidän siitä. Tämä kuvitus olisi niin kuin yksi jatkuva kuva. Istutaan Pian kanssa VSO:lla neuvotteluhuoneessa. Huone on siisti, yleissävynä on harmaa, valo on kirkas. Tummalla pöydällä edessämme on jotain tarjolla meille, ehkä smoothiet ja kivennäisvettä. Junamatkalla ollaan Pian kanssa keskusteltu suunnitelmista ja toiveista tämän mahdollisen kirjan suhteen. Nyt ollaan Helsingissä esittelemässä ideaamme lasten runokirjasta. Minulla on mukana luonnoksia ja ajatuksia. Vastapuolella pöytää istuu kustantaja Paula Halkola ja kustannustoimittaja Essi Kytöhonka. Tunnelma on erityinen ja juhlava. Edellisestä kirjankuvituksestani VSO:lle on kulunut 8 vuotta. En ole aiemmin kuvittanut kuvakirjaa. Niin, mulla on siis idea, että tämä kuvitus olisi sellainen katkeamaton kuva. Siis käytännössä vain yksi kuvitus, joka tietysti kirjassa jakautuu aukeamiksi. Kerron heille. Essi vastasi tähän ideaan jotenkin näin. Sä ootkin sellainen ajatteleva kuvittaja. No, en minä itse voi sitä tietää, millainen olen kuvittajana, varsinkaan verrattuna muihin, mutta selvää on, että pohdin kuvitusta syvällisesti ennen kuin aloitan sitä tekemään. Usein tämä vaihe tapahtuu kirjoittamalla, ei kuvia tekemällä. Joku syy kuvittaa täytyy löytää tai luoda. Essin kommentti oli kohteliaisuus. Yhteistä kuvitustöilleni on pohdinta ja tekeminen, ei välttämättä se, miltä ne näyttävät. Esimerkiksi kun olin lukenut Seitan käsikirjoituksen Karikkoa vuonna 2011, kysyin aidosti, tarvitseeko tätä kirjaa ylipäätään kuvittaa. Minusta tuntui, että en pystyisi siihen lisäämään mitään, mikä tekisi tarinalle oikeutta. Olin valmis olemaan kuvittamatta, vaikka tarina olikin tehnyt minun syvän vaikutuksen. Kustannustoimittaja ja kirjailija saivat pääni käännettyä. Hyvä niin. Myös Kukatieksen kanssa pohdinta alkoi syvältä, melkein solutasolta. Ehkä se on minun tapani ottaa aihe haltuun ja pukea tarinan vaatteet ylleni. Tosin Kukaties oli runokirja, ei tarina. Mutta entäs mikä on kaupunki? Tuntui loogiselle tarttua kaupungin ideaan ja yrittää ymmärtää sitä, koska se oli kirjan päänäyttämö. Kuraattori Katarina Timonen kirjoitti kuvituksestani näin viime keväänä pitämässäni Kaupunki Kukaties -näyttelyssä. Perspektiivit vaihtuvat tiuhaan, ja jos äsken paistoi, nyt jo sataa. Mikään ei liity mihinkään ja kaikki liittyy kaikkeen. Juuri niin kuin oikeassakin kaupungissa, erilaisten todellisuuksien limittyessä toisiinsa saumattomasti. En itse työtä tehdessä osaa tarkasti sanallistaa ratkaisujani. Ne vain tuntuvat oikeilta tai melkein väistämättömiltä. Parhaimmillaan niin sanotut virheetkin sulautuvat osaksi kokonaisuutta. Kun ajatus yhdestä kuvituksesta oli syntynyt, ja varsinkin kun olin sen ääneen kustantamossa lausunut, siitä tuli työskentelylleni rakenne, haaste ja voimavara. Tiesin, että osaisin tehdä sellaisen kuvituksen, mutta kuinka sen käytännössä tekisin, en tiennyt. Aika pian ymmärsin, että kirjassa aukeama on ohittamaton yksikkö, ja että kuvituksen ja taiton tulisi toimia ensisijaisesti aukeamina ja sivuina.
koska niin lukijat sen näkisivät. Kirjahan tästä oli tulossa, ei pergamenttikäärö. No, mitä merkitystä jatkuvalla, katkeamattomalla kuvituksella sitten olisi? En tiedä, mutta en luopunut ideasta. Nopeasti tajusin myös sen, että en mitenkään pystyisi suunnittelemaan tuota yhtä suurta kuvitusta etukäteen niin, että se samalla toisi jokaisen runon erityisyyden esille ja synnyttäisi toimivia sivu- ja aukeamakokonaisuuksia. Ja entäs tila, jonka tekstit eli runot vaativat? Kuinka ottaisin ne huomioon? Ark. Järjetön ja turha idea, ja sitä paitsi ei kukaan sitä välttämättä kirjasta edes huomaisi. Mutta en luopunut siitä. Pia oli järjestänyt runot tiettyyn järjestykseen, enkä itse asiassa koskaan tainnut kysyä, että miksi. Joidenkin runojen kohdalla paikka oli ilmiselvä. Reittiohje runojen kaupunkiin, keskiaukeaman sanakirja ja illan tullen. Alku, keski ja loppu. Järjestys oli mikä oli, ja hyvä niin. Päädyin ratkaisuun, jossa kuvittaisin ja suunnittelisin kirjan aukeamittain, ja sitten sitoisin ne jotenkin toisiinsa. Näin pystyin tekemään aukeamia sieltä täältä, eikä minun tarvinnut etukäteen ratkaista jatkuvan kuvan haastetta. Samalla myös varmistin sen, että tyylillisesti kuvitus pysyisi yhtenäisenä, eikä niin sanottu tyylin kehitys näkyisi valmiissa kirjassa. Tyylin kehitys on siis sitä, kun kädenjälki tottuu tiettyihin liikeratoihin, eli toisin sanoen tyyli hioutuu. Tämän seikan voi esimerkiksi nähdä kirjasarjojen kuvituksissa, kun tekijä viettää paljon aikaa saman tarinan ja tyylin äärellä. Alkupään ja loppupään kuvituksien välillä on havaittava ja luonnollinen ero. Luulen, että samoin käy tekstinkin kanssa. Aukeamien toisiinsa sitominen oli kekseliäisyyttä vaativaa ja välillä tosi rasittavaa. Kuinka ihmeessä tämä sivu voi liittyä tuohon seuraavaan? Nämä ovat vain liian kaukana toisistaan. Pääasiassa se oli kuitenkin hauskaa ja palkitsevaa. Se toi työskentelylleni sellaista unen logiikkaa, jossa sain huomata, että ideat voivat olla kuin purukumia, venyy, paukkuu ja tarttuu. Kuvitus ja runot kertoivat itse itseään, ja minä sain luottaa intuitiooni ja mielikuvitukseeni. Samalla itse asiassa syntyi jotain sellaista, mitä en ollut osannut ennakoida. Aukeamien sulautuessa toisiinsa syntyi aivan uusia kuvituksia ja sommitelmia. Kuvituksesta tuli noin 10 metriä pitkä. Näin jälkikäteen on hyvä huomata, kuinka sivuihin jakautuvan kirjan kannalta tämä jatkuva kuvitus luo siihen tuttuutta ja harmoniaa, joka seuraa lukijaa aukeamalta toiselle. Välillä se on värejä, muotoja, yksityiskohtia tai laajempia teemoja. Voidaan itse asiassa ehkä vähän vilauttaa tästä Pia apuna. Tässä on tätä kuvitusta. Tässä on nyt noin 4 metriä vai 5 metriä. Tämä on tämmöinen. Ja niin kuin Jani on sanonut, niin kyllä se perinteinen kirjaformaatti on kätevämpi niin kuin esimerkiksi kuluttajan ja kirjakauppojen kannalta. Kyllä. Jostain syystä sitä pergamentista luovuttiin. Niin. Tässä on 10 metriä runoja parhaillaan. Niin, joo. Myös varastoinnin kannalta kirjaa. Hyvä, voi katsoa lähemmin sitten, jos haluaa vielä lopuksi. Ja siirrytään seuraavaan. Teksti, kuva ja kokonaisuus. Äsken puhuin laajemmasta teemasta ja metodista tämän kirjan työskentelyyn liittyen. Katsotaan seuraavaksi, kuinka teksti, kuva ja suunnittelu synnyttää kokonaisuuden, jossa ei ole mitään ylimääräistä tai mitään liian vähän. Katsotaan, mistä sivut ja aukeamat muodostuvat 4 tapauksen kautta.
En missään kohden kuullut sanottavan, että minulla olisi vapaat kädet tehdä tästä kirjasta visioideni mukainen, mutta niin se käytännössä oli. Kunhan tyyli olisi riittävän yhdenmukainen. Tiesin, että Pia luottaa tekemiseeni, mutta kustantamon suunnasta en ollut niin varma. Kävi kuitenkin niin, että kustantamosta sain palautteeksi valmiina esittämistäni kuvituksista tyyliin, että tämä on tosi hieno, jatka vaan samalla tavalla. Ja joo, ei siinä mitään. Kiva, että jutuistani tykätään, mutta missä on se rakentava palaute, jota vasten saan omia idearaakileitani kiillottaa? Voiko kaikki vaan onnistua? Missä on vapauteni rajat? Tiedän, että voin sokeutua omaan työskentelyyni. Olen tottunut saamaan palautetta ja keskustelemaan visuaalisista ratkaisuista jo taidekoulussa. Sellainen synnyttää hyvää kitkaa ja auttaa rajaamaan visuaalisten kysymysten asettelua. No onneksi ymmärsin esitellä työvaiheita muissakin yhteyksissä ja muille. Tekijänä ymmärrän, että olen vain osa jotain laajempaa dialogia, mitään ei synny yksin. Teos on osa julkaistujen teosten maailmaa. Täältä. Näin. Tapaus 1. Purkka. Hetkinen, etsin täältä. Vähän siirtyi. Noin. Tämä on yksi varhaisimmista ideoistani tässä kirjassa. Runon aihe on lienee kaikille tuttu. Kukapa ei olisi joskus syönyt purkkaa tai nähnyt sellaista maahan liiskautuneena. Selkeänä lähtökohtana on runo kirjoitetussa muodossaan. Runo sai minut miettimään tilannetta, jossa purkkaa todellakin olisi niin paljon, ettei mikään säästy siltä. Ei edes runo itse. Tässä teksti tulee selkeästi ja alleviivatusti visuaaliseksi osaksi kuvitusta. Näin lukija kohtaa kuvituksen lukiessaan ja tulee muistutetuksi lukemisen fyysisyydestä ja kirjainten kuvallisuudesta. En ole tätä runoa kuullut äänikirjassa, mutta väitän, että samaa kokemusta ei pelkästään äänenä saa aikaiseksi, ellei lukija sitten samalla mässytä jotain suurta purkkaklönttiä. En tiedä, onko näin. Teksti on esillä isoilla mustilla kirjaimilla. Tämän lisäksi alareunassa osa tekstistä muodostuu vähän niin kuin purukumista. Halusin, että teksti ottaisi mahdollisimman suuren tilan sivulta. Tuntui raikkaalta ratkaisulta antaa runolle tällainen muoto, jossa graafinen suunnittelu ja kuvitus ovat yhtä. Koitin peittää purkalla, ehkä näin, mahdollisimman paljon tekstiä, mutta kuitenkin niin, että luettavuus säilyy. Kustantamon suunnalta ideastani ei alun perin pidetty. Tekstiä pitäisi pystyä lukemaan sujuvasti. Mutta onneksi pidin pääni. Toivon, että tällä tavoin runo jää vielä paremmin mieleen ja luo yllättäviä mielikuvia. Ja on se myös luettava. Olennaisena osana runon kuvitusta on viereisen sivun mainos tai opetustaulu. Purkkaa syövä pää. Tässä itselleni tuli mieleen hampaidenpesun ohjekuvitus. Tuntui sopivalta kuvituksen kautta muistuttaa purukumin jauhamisesta ja siitä, että meillä ihmisillä on varmaan monenlaisia erilaisia pureskelutyylejä ja tilanteita. Itselleni on jäänyt vahvasti mieleen Pentti Matikainen, Suomen jääkiekon MM-joukkojen valmentaja jostain 90-luvulta. Hän oli kuin puku päällä patsasteleva jenkkimainos, kun kamerat sopivassa tilanteessa hänet televisiossa näyttivät. Olikohan hän hyvä pallojen puhaltelija? Ja samaan kastiin menee varmaan huppapuppa-mainokset, jossa barbapapamaiset hahmot puhaltelevat jättimäisiä purkkapalloja. Mainos kyllä toimi, mutta purkka menetti liian nopeasti makunsa ja sen jauhamisesta tuli leuat kipeäksi. Kuvitus on sijoitettu mainostauluksi ja kuvassakin purkkaa on kaikkialla. Tuntuu tärkeälle jollain tavoin kommentoida kaupunkien julkisen tilan kaupallisuutta. Kuka tietää, kuinka lapset kokevat ja katsovat katumainoksia kaupungilla? Onkohan aihetta jotenkin tutkittu? Samalla kuvituksessa viitataan kaupungin järjestyssääntörunoon,
jossa mielikuvitusolennoille annetaan lupa metelöidä mainostauluissa. Tässä näkyy vielä vähän lähemmin purkan määrää runossa. Tapaus 2. Etana runo. Tässä muistelen, että Pia olisi kommentoinut runonsa perään, että etanasta jää jälki. Varmaan se toimi kipinänä tälle ratkaisulle, joka tähän runoon syntyi. Runon taitto ei vastaa sitä muotoa, jonka Pia oli runolle alun perin antanut, mutta hyvä, että tässäkin oli mahdollista dialogin kautta viedä ideaa eteenpäin. Esittelin ideani Pialle ja se sopi. Otan vähän lähemmin tätä. Runo tekstinä seuraa etanan jättämää jälkeä ja samalla runo on se jälki. Kuvitukseen tuntui luontevalta valita suuren ja pienen välinen koko jännite sommitelmaksi. Ihmishahmo on huomannut etanan ja hän on kenties seurannut etanan hidasta kulkua jo pitkään. Tavoittelin sellaista keskittynyttä tunnelmaa, yksityistä hetkeä, johon lukijat pääsevät kurkkaamaan. Olemme nurmella, muuta ei ympäristöstä voi päätellä. Runo huomauttaa vaivihkaa, että kaupunki tapahtuu myös aivan nenämme alla. Moni on varmaan jossain elämänsä hetkessä viettänyt pienen tuokion etanan kanssa tuttua lorua lausuen. Kuvituksessa on merkittävää ronskimpi viivan käyttö. Ajattelin, että kun hahmo on lähellä, viivakin on suurempaa. Tietyssä mielessä tämä kuva poikkeaa tyylillisesti, mutta poikkeamalle on selkeä peruste, joten ehkä se ei oikeastaan poikkeakaan. Runon voi lukea niin, että seuraa jälkeä kuin polkua ja lukee runon etenemisen mukaan. Mukaan tulee siis kosketusaisti. Olen kuullut, että juuri näin runoa on luettu, vaikkei siihen ole sanallisesti ohjattu. On vaikea tietää, millaiset ideat toimivat ja kuinka niitä käytetään. Pidän kovasti tästä aukeamasta. En tekisi mitään siinä toisin. Runoton aukeama. Ja mulla on täällä lukea myös kaupunkinäkymä. Tämä saattoi olla viimeinen kirjaani tekemä aukeama. En ole ihan varma. Runot tarvitsevat tilaa. Ja se on minusta itsestään selvää. Siksi olin jo alussa kaavaillut, että kirjaan tulee mukaan sivuja ja parhaimmillaan myös aukeamia, joissa ei ole runoja, ainakaan tekstinä. Tila on lepoa ja hengittämistä, ja se on myös aikaa. Tässä sitä voi ajatella hetkenä, kun katselee välillä ympärilleen, eikä suoraan tarvitse keskittyä lukemiseen. Se on tauko. Katse saa harhailla kuten kaupungilla liikkuessa. Koen, että tämä korostaa muiden runojen merkitystä, mutta samalla tietysti kuvitus ottaa vastuun tilanteesta. Minulle kaupunki, kuka ties, on mikä tahansa kaupunki. Kaikissa kaupungeissa on kaupungeille tyypillisiä juttuja. Tässä kuvituksessa yritin tuoda esiin kaupungin mittakaavaa. On isoja taloja, katuja ja paljon ihmisiä, joista jokaisella on oma päämääränsä ja tarinansa, runonsa. Kuvakulma on ylhäällä. Kuvittelen itseni korkealle paikalle tarkkailemaan sateenvarjojen leikkiä, kun ne liikkuvat pelilaudalla, jossa kerrostalot ja kadut muodostavat verkoston. Tavallaan kuvassa ei näy mitään erityistä, ja sommitelmakin on sattumanvaraisen oloinen. Tässäkin kutsun lukijan katsomaan tarkemmin, mitä näkyykään sateenvarjojen alla. Runokaupungissa voi kaduilla liikkua kuka tahansa, ja silti kaukaa katsoessa kaikki on samanlaisia muurahaisia. Mukana on myös kirjan päähenkilö kannesta tutun sateenvarjonsa kanssa. Kuvituksessa on kontrasteja, teräväreunaisia rakennuksia ja pyöreitä sateenvarjoja, mainostaulu ja todellisuus, suojatiet, mutta ei autoja, suoria linjoja ja orgaanista rönsyä. Samalla kuvitus luo sillan edellisen ja seuraavan runon välille, jos tätä pohtii jatkuvan kuvan yhteydessä. Kuvitus ei ole valokuva,
joka täyttyy todellisuuden yksityiskohdista, vaan kuvitus on rakennettu kuva. Kaikki on sijoitettu paikalleen, myös sattuma. Täytyy myöntää, että en kuvitusta tehdessäni osannut ajatella, mitä tämä kuva tarkoittaa, kun se on mukana runokirjassa. Mutta siitä taisikin tulla visuaalinen runo, ei pelkkä siirtymäsivu tai tauko. Tapaus 4. Erään kerran Herra. Minua on todella pitkään kiehtonut tekstin ja kuvan välinen suhde. Yhdessä ne muodostavat kokonaisuuden, joka on jotain muuta kuin 1+1. Tässä runossa kerrotaan menneistä tapahtumista. Kuvituksessa ei sellaisenaan ole menneisyyttä. Kuva on tässä ja nyt. On toki keinoja, joilla aikaa ja sen kulumista voidaan kuvata, mutta se on toinen tarina. Nyt puhun kuvan ja sanan rinnakkaiselosta. Pienrunot ovat itsenäisiä olentoja. Eivät ne tarvitse kuvitusta ympärilleen. En erityisemmin välitä sellaisista teoksista, joissa kuvitus pyrkii tekemään kuvan siitä, mistä teksti jo kertoo. Tämä on mielestäni ahdas tapa ymmärtää, mitä kuvittaminen on. Toki kaikella on paikkansa. Mutta Kukateeksen kanssa sain hyvän mahdollisuuden luoda ratkaisuja, joissa kuvitus ja teksti elävät omia rinnakkaisia maailmojaan. Erään kerran Herra runossa on selvä kertoja, joten tartuin siihen. Kuvitus ei suoraan osoita, että tässä kertoja on, mutta se on mahdollinen tulkinta. Hahmo roikkuu puusta jaloillaan ja viereisen sivun maisema on ylösalaisin. Mitä tässä oikein tapahtuu? Ajattelen, että kuvitus on kuin yksi uusi säe runoon. Roikuin minä oksalla kerran. JNE. Pia osaa paremmin jatkaa. Samalla kuvitus kertoo aivan oman tarinansa ja teksti saa rauhan kertoa omansa. Näin, niin ainakin itse koen, molemmat saavat tilaa olla mitä ovat. Mutta yhdessä syntyy taas jotain, jonka merkityksistä voisimme vaikka keskustella enemmänkin. Sommitelma on yllättävä. Kaikki tuntuu olevan väärinpäin. Mitä tapahtuu, kun kuvan kääntää toisinpäin? Miltä maisema silloin näyttää? Kirja on siitä kätevä käyttöliittymä, että tämä toimenpide on helppo toteuttaa. Entäs miltä teksti ja kirjaimet nyt näyttävät? Voiko niitä enää lukea? Koko aukeama loksahtaa uuteen asentoon ja kuvituksestakin saattaa löytää uusia ulottuvuuksia. Tosin kuvatilan jakava puu näyttää aika normaalille molemmin päin. Se on vielä roikkuva hahmo. Kukaties on oikeastaan kokonaisuudessaan tekstin ja kuvan suhdetta pohtiva teos, mutta toivon, ettei se tee sitä liian itsetarkoituksellisesti. Tavoitteena oli luoda teos, joka ei ainakaan aliarvioi lukijoidensa viisautta ja mielikuvitusta. Kaupunki Kukaties-näyttely. Nostan vielä esiin näkökulman tähän kirjaan, joka kenties unohtuu ajan saatossa. Katsotaan vielä kokonaisuutta yhtenä jatkuvana kuvana. Kirja on kiinnostava. Piste. On kiinnostavaa, kun ei voi tietää, minne asti kirja kantaa, mikä on sen kaari, kuka siihen tarttuu ja millaisiin asioihin ja henkilöihin se voi vaikuttaa. Mutta minusta tuntui tärkeälle pohtia, mikä kirja oikeastaan on, varsinkin Kukateeksen kohdalla. Jatkuvassa kuvassa, 10-metrisessä kuvituksessa oli jotain erityistä, jonka halusin jakaa muille. Hain näyttelyaikaa Helsingistä Galleria Kuvituksesta keväälle 2022 ja sain sen. Olin suunnitellut, että näyttelyssä teos olisi esillä sekä pitkänä jatkuvana kuvana että jonkinlaisena pergamenttikäärönä sekä painettuna normaalina kirjana. En itsekään siinä vaiheessa ollut vielä nähnyt kuvitusta fyysisesti pitkänä kuvana, vaikka olin sen sellaiseksi tehnyt. Tässäkin vaiheessa kuvaa ja tekstiä ei olisi voinut toisistaan irrottaa, vaan niiden kuului olla yhdessä esillä. Ripustuksen suunnittelu eteni tilan ehdoilla. Galleriassa ei ollut riittävän pitkää yhtenäistä seinää, joten jouduin rakentamaan sellaisen. Seinä mutkitteli tilassa kuin aaltomaalia, avaten näkymiä kuvitukseen.
Pergamenttikäärö muuttui vanhaksi matkalaukuksi, jossa kuvaa kampia kääntämällä kirjaa pystyi lukemaan. En pystynyt raahaamaan sitä mukana. Jos olisin tullut autolla, olisin tuonut. Oli todella yllättävää nähdä kuvitus yhtenä kuvana. Olin itsekin niin tottunut katsomaan kirjaa aukeamina, että en oikein ymmärtänyt, mitä nyt näin. Olinko minä tehnyt tämän? Miten ihmeessä tämä on syntynyt? Jouduin muuttamaan käsitykseni sommitelmasta, taitosta ja rytmistä. Yhtäkkiä tutut lait eivät enää päteneetkään, kun sivujen reunat katosivat. Vasta silloin ymmärsin, kuinka mahdotonta olisi ollut aloittaa tästä. Erikoiselta tuntui ajatus siitä, että kun kuvitus nyt oli vain yksi kuva, niin silloinhan koko sisältö tapahtui tavallaan yhtä aikaa. No niinhän se kaupungeissakin on, jatkuvia rinnakkaisia hetkiä. En tarkalleen tiedä, mitä sanoa tästä. Jokseenkin poikkeava tällainen jatkuva kuva on. Ehkä tällä hetkellä sijoittaisin sen itse jonnekin kuriositeettikategoriaan. Kiinnostava juttu, mutta voi tietenkin olla, että koska tällaiselle ei suoraan ole mitään esityspaikkoja, niin teos jää hieman tyhjän päälle. Vai mitä te tuumitte? Silti olen tyytyväinen, että seurasin ideaani ihan loppuun saakka. Sitten on loppusanoja. Tässä on varmaan joku. Yes. Tässä on kirjan esilehtiä. Olen iloinen, että sain toimia tässä kirjassa kuvittajana ja graafisena suunnittelijana. Ei tästä muuten tällaista olisi tullutkaan. Kaikissa ratkaisuissa kuva ja teksti niin sisältönä kuin muotonakin kävivät dialogia ja muotoilivat toisiaan. Olen myös iloinen, että ensimmäinen kuvittamani kuvakirja oli runokirja. Runokirja antoi ideoilleni laajasti liikkumavaraa ja mielikuvitukseni pääsi pörräämään kärpäsenä katossa. Olen tästä teoksesta ylpeä ja kiitollinen luottamuksesta tekemiseeni. Kustantamo on jo kysellyt, että milloinkas minä ja Pia tehdään uusi teos, vähän niin kuin jatko-osa tälle kirjalle. Tuntuu hienolle, että he olisivat kiinnostuneita jatkamaan yhteistyötä, mutta niin, tässä on kyllä iso mutta. Ja omalla kohdallani se kertoo jotain siitä taiteellisesta prosessista, mikä tällainen kirjan luominen on. En minä tällaista enää osaisi uudestaan tehdä. Nyt kun tekemisestä on jo kulunut aikaa, en edes tiedä, kuinka tämä kirja oikeasti tapahtui. Enkä missään nimessä haluaisi yrittää toistaa tätä tyyliä, joka tähän teokseen syntyy. Jos jokin seuraava teos tulee, se on jotain aivan muuta. Siltä minusta tuntuu nyt. Luominen, mielikuvitus, ideat ja inspiraatio ovat kaikki hyvin konkreettisia asioita, mutta samalla tavoin kuin virtaava vesi. Pullotettuna vedestä puuttuu jotain olennaista, eikä mikään kipinä saa vettä syttymään. Veden on oltava vapaa virtaamaan. Minun on suunnattava huomioni johonkin muuhun, jotta minussa on jotain, mitä virrata. Tekeminen ja tutkiminen vaatii tilaa, kuten runot. Aika on vähän suhteellisempi käsite, vaikka sitäkin tarvitaan. Ymmärränkö nyt paremmin, kuinka lasten runokirja tehdään? En. Mutta ymmärrän paremmin, kuinka tekemistä on hyvä lähestyä. Kuvan ja tekstin käsittelemisen suhteen tuntuu sille, kuin uusia ovia olisi avautunut, mutta sekään ei välttämättä tuo selkeyttä tekemiseen. Pidin Pian runoista aivan valtavasti ja oli inspiroivaa työskennellä niin hienojen tekstien parissa. Toivon todella, että jossain kohden saa mahdollisuuden uuden lastenrunokirjan tekemiseen, kenties Pian kanssa, jossa runot omalla tavoin ovat upeita. Uskon, että kuvitus ja muoto löytävät silloin taas uuden vapaan huomansa. Sydämellinen kiitos. Ja nyt me joudutaan vähän erikoiseen ratkaisuun. Camilla Pentti esittää kommenttipuheenvuoronsa nyt sitten videon välityksellä. Hei vaan kaikille sinne Haminaan.
Teillä on ollut varmaan mieletön päivä tänään. Olette saaneet kuulla monta hienoa puheenvuoroa. Ja nyt olisi tämän viimeisen kommenttipuheenvuoron aika. En valitettavasti päässyt tänään paikan päälle, joten mä lähetän tämän tervehdyksen tämmöisen videon kautta. Valitettavasti mun päästä leikkautuu pieni pala irti, mutta se ei varmaan haittaa tätä kuuntelemista. Jani, kun mä luin sun kirjoittaman tekstin, niin tuli heti sellainen kotoisa olo, että näitä samoja kysymyksiä ja pohdintoja on käynyt usein läpi kuvittajana myöskin. Ja huomasin, että meitä yhdistää tämmöinen humoristinen, mutta kriittinen lähestymistapa omaan tekemiseen. Me kyseenalaistetaan kuvan merkitys ja ylipäätään sen tarve suhteessa tekstiin. Uskoisin, että meille molemmille on myös tärkeää ympäröivän maailman ja ilmiöiden tarkkailu, mikä on kuvittajille ja tekstityöläiselle tärkeä työkalu. Kun ymmärtää kokonaisuuksia, on mahdollista leikkiä ja kääntää asioita päälailleen, luoda jotain uutta ja hauskaa. Kaupunki Kuka ties -kirjassa pohditaan esimerkiksi, miltä kodittomien hotelli voisi näyttää, tai mitä jos kotitalo onkin pokaalin muotoinen. Tosi hauskoja ajatuksia saa kuvittaja tässä toteuttaa. Ja tästä samanlaista ajattelua on itsekin saanut tehdä Jukka Ikkosen kirjoja kuvittaessani. Ja mä ajattelenkin sivuta meidän yhteistyötä tässä puheenvuorossa. Kuten Jani esitit, niin kaikki alkaa kirjan kannesta ja se voi kyllä olla todella kuvittajalle varsinainen murheenkryyni. On haastavaa tehdä kansi valmiiksi ensimmäiseksi markkinointia varten ennen kuin kuvitustyyli on edes vakiintunut. Ainakin omalla kohdallani niin paljon alkaa tapahtua ja löytää paikkaansa juuri ennen deadlinea. Ajatus kirkastuu jo näin kirjan kokonaisuuteen ja millaisena sen pitäisi olla. Tein usein paljon viime hetken muutoksia. Sä mainitsit tärkeänä asiana kantat edessä, että pitää jättää pelivaraa. Eli kiteyttää kanteen olennainen, mutta jättää itselle mahdollisuuksia kirjan sisällön suhteen. Ja se ei ole lainkaan helppo yhtälö. Varsinkin runokirjoissa tuntuu, että kannen suunnittelu on erityisen vaikea, sillä niistä ei välttämättä ole päähenkilöä. Jukka Ikkosen kirjassa Terveisiä Ulopaalta kohdalla runoissa esiintyy vanha merikapteenin hahmo. Ja ihan ensin kun mä tein kansiluonnoksia, niin mä kuvitin tämän hahmon koirana ja sitten tämän koiran seuraksi mustekalan. Ja sitten tämä kans lähetettiin kustantamolle ja he ensin hyväksyi sen. Ja sitten, tai sen luonnoksen, sitten kun valmis kansi lähetettiin Jukalle nähtäväksi, niin hän oli sitä mieltä, että tämä ei missään nimessä käy, että tämän kapteenin pitää olla ihan ihmishahmo, että se ei voi olla koira. Eli tällaisia väärinkäsityksiä voi helposti syntyä ja on tosi hyvä kommunikoida asioista varhaisessa vaiheessa. Usein kyllä meidän yhteistyö sujuu tosi hyvin, että tämä on vain tämmöinen kömmähdys. Kun kuvitus edistyy kirjaa tehdessä, niin sieltä alkaa myös pulpahdella muitakin hahmoja. Semmoisia hahmoja, mitkä tulee kuvittajan mielikuvituksen myötä. Ja näitä ei välttämättä tiedä vielä, kun tekee sitä ensimmäistä kantta tai markkinointikantta. Ja se on usein sääli, koska niin paljon hauskoja juttuja voi tapahtua siinä kuvitusta tehdessä. Kaupunki Kuka ties -kirjan kansi on hauskasti vinksalaan mun mielestä. Ja tässä on onnistuttu hyvin siinä, mitä sä Jani puhuit, että sä halusit rikkoa sitä perspektiivin tuntua ja tehdä siitä kaksiulottaisemman. Ja tässä oli myös hauskaa, että olitte päättäneet käyttää tällaista lapsihahmoa tässä kannessa, josta tulee heti semmoinen lapselle varmasti, mihin voi samaistua, kun tätä kirjaa lukee. Joku tarttumakohta tässä kannessa. Tässä on semmoista iloisuutta ja niin kuin mystisyyttä, mikä on tosi hauskaa. Muutaman otteeseen on joutunut muuttamaan kantta ihan projektin loppuvaiheessa, vaikka markkinointikansi olisi toimitettu kustantamoon. Ja se tarkoittaa sitä, että netissä sit seikkailee kaikenlaisia kansiversioita, eikä siinä nyt voi mitään enää.
Mutta mä kuitenkin koen tärkeämpänä, että kirjan lopputuotteena on onnistunut. Eli taiteilijana pitää myös muistuttaa itseään usein, että kirja on kaupallinen tuote. Täytyy pohtia tarkkaan, miten kansi viestii kirjan sisältöä, miten se genressään olisi kiinnostava ja houkutteleva lukijalle, miten lukija löytää sen kaikkien kirjojen keskeltä ja niin, miltä se näyttää kirjakaupan hyllyssä muiden kirjojen seassa. Mitä sitten on runokirjan kuvitus? Miten se poikkeaa lineaarisen tarinan kuvittamisesta? Tämä Kaupunki kuka ties kirjassa on kuvittajan kannalta herkullinen lähtökohta. Siinä on selkeä teema, eli lähestytään kaupungin käsitettä kekseliästi monesta eri suunnasta. Teksti on mielikuvituksellista ja tarjoaa monta tarttumapintaa kuvittajalle. Kirja on hyvä esimerkki siitä, miten abstrakteja tai tarinallisia runot voivat olla yksien kansien välissä. Kuvittajan on mahdollista tehdä yllättäviäkin visuaalisia ratkaisuja, koska runoissa on monenlaisia kerronnan tasoja. Ne voivat olla hyvin perinteisiä, niin kuin pieniä tarinoita runojen muodosta tai puhtaasti sanojen kanssa leikkimistä, huudahduksia tai uusien päättömien sanojen keksimistä. Kaikkea näitä löytyy tästä teidän kirjastanne. Ja se oli huomioitu hauskalla tavalla, esimerkiksi ottamalla teksti osaksi kuvitusta, murtamalla raja ja muuttamalla teksti kuvalliseksi elementiksi. Tekstihän voi olla vaikka etanan limaa, se voi olla piilossa purkan alla tai vaikka vaan häipyä pois. Tällaisten ratkaisujen tekeminen vaatii juuri Janin mainitsemaa solutason pohtimista ja itsestäänselvyyksien välttelyä. Jani, sä olet myös graafinen suunnittelija ja hyvä, että sä nostit esiin tämän, koska kirjan ulkoasun suunnittelu ja kuvittaminen on kyllä kaksi eri tehtävää. Sä puhuit esimerkiksi typografiavalinnoista ja on monta seikkaa, jotka pitää ratkaista kirjaa suunnitellessa, kuten kirjan fyysinen haptinen olemus tai formaatti ja paperit ja värien hallinta. Ne vaikuttaa tosi paljon lukukokemukseen. Ja on ihan ollut mahtavaa, kun silloin tällöin on ollut mahdollisuus päästä vaikka painokoneen ääreen katsomaan, kun kirjaa painetaan ja säätämään niitä värejä. Valitettavasti aika usein nykyään kirjat painetaan ulkomailla, joten kuvittaa tätä graafikolle jää nähtäväksi vain jo PDF-vedos, mikä ei kerro paljon lopputuloksesta. Se on tosi sääli, koska esimerkiksi värien hallinta on haastavaa ja se vaatii kyllä niin kuin ammattitaitoa. Mutta kirjan kokonaisuuden kannalta on mun mielestä ollut tosi tärkeää saada toimia myös graafisen suunnittelijana ja hallita koko kirjan tekoprosessia. Sitten kysymys kuvitustyylistä tai tyylittömyydestä on varmaan yksi kuvittajan ydinongelmista ja tuntuu siltä, että nykylastenkirjojen tyyli voi olla juuri tyylien välttely. Eli luotetaan siihen, että kirja ikään kuin esineenä ja käyttöliittymänä sitoo kaikenlaisen materiaalin yhdeksi paketiksi. Ja se voi toimia todella hyvin ja tehdä tosi mielenkiintoisia kirjoja. Mutta on myös kuvittajia, jotka vaihtavat tyyliä kirjasta toiseen. Ja mä koen ehkä kuuluvani itse tähän ryhmään. Eli mä voin tehdä vaikka käyttää kollasitekniikkaa, mustetta, akvarelleja, jos se mun mielestä sopii kirjan aiheeseen. Ja se on samalla kanssa niin kuin kyse on itsensä haastamisesta ja tarpeesta vältellä maneereja ja löytää jotain uutta omassa tekemisessään. On tosi haastava tasapainolla kuvittajana tyylillisesti erilaisten toimeksiantojen kanssa, ja mä kamppailen usein juuri Janin mainitseman seikan kanssa, miten paljon kuvitus kertoo siitä, mistä runossa puhutaan, tai miten paljon sen pitäisi kertoa, miten esittävä se kuvitus on. Aikaisemmin mä olin tosi ehdoton tämän asian suhteen, mutta nyt mä oon kun olen kuvittanut nyt monta kirjaa, niin on oppinut myös ymmärtämään paremmin sen, että miten eri tyylisiä, miten tätä tekstin tyyliä pitää niin kuin myös kunnioittaa. Ja esimerkiksi Jukka Itkosen kanssa yhteistyö oli monipuolista. Jukan runokorjat oli keskenään eri tyylisiä. Niin se oli tosiaan kyllä niin kuin paljon huumoria ja hän hallitsi niin kuin sanojen merkityksiä leikkimisen. Ne oli semmoisia ydinteemoja. Mutta runoissa oli myös vakavuutta ja syvyyttä.
Siksi esimerkiksi 2 viimeistä kirjaa, mitä me tehtiin yhdessä, on ulkoisesti hyvin erilaisia. Et Aprillipäivä on enemmän nonsens-ilottelua ja taas Terveiset ulapalta on paljon seesteisempi ja pohdiskelevampi, vakavampi. Ja näille kirjoille mä en olisi voinut tehdä samantyylistä kuvitusta. Aprillipäivässä kuvitus on tehty hiusterällä ja musteella. Siinä on selkeitä graafisia pintoja, abstrakteja muotoja, just tällä 2-ulotteisen ja 3-ulotteisuuden leikkimistä paljon. Kun taas tässä toisessa kirjassa mä käytin puukyniä ja akvarelleja ja kuvitus on paljon esittävämpää. Mä uskon kuitenkin, että vaikka lähtisi kuvittamaan jotain runoa niin kuin konkreettisemmin, esittävämmin, sieltä voi aina löytyä joku yllättävä näkökulma. Kirjan ääreen on helppo rauhoittua ja on jotain erityistä siinä, että joku lukee meille ääneen. Mutta yhtä hyvin runot voidaan muuttaa lauluiksi tai kirjan kuvitukset lavasteiksi osaksi näytelmää. Hyvin toteutettuna runon ja kuvan esittäminen toisessa kontekstissa voi olla yhtä hieno ja liikuttava kokemus. Siksi oli hienoa kuulla, että kaupunki Kuka ties jatkoi elämänsä myös kansien ulkopuolella näyttelyn muodossa. Kuvittajalle on hyväksi nähdä kuvituksia myös eri ympäristössä. Se auttaa ymmärtämään omaa tekemistä ja miten kuvitus kohdataan toisenlaisessa ympäristössä. Minusta oli hienoa, että sä olet jo ihan kirjan alkuvaiheessa pohtinut tätä asiaa niin kuin kuvituksesta yhtenäisenä kuvana. Ja tällä tavoin sä pystyt sitten toteuttamaan myös tämän näyttelyn aika kivalla idealla. Kaiken kaikkiaan vaikuttaa siltä, että teillä oli Pian kanssa aika hauskaa tätä Kaupunki Kuka ties -kirjaa tehdessä. Ja teillä oli molemminpuolista ymmärrystä siitä, mitä ollaan tekemässä. Ja luottamus tekijöiden välillä on uskomattoman tärkeää. Se, että kuvittajan niin kuin luotetaan kuvittajan tyyliin ja kannustetaan. Ja samoin myös se, että kustannuspuolelta tulee kannustusta ja positiivista palautetta. Mutta toki aina kritiikkikin on tosi hyvä, että siinä täytyy vaan tasapainoilla erilaisten mielipiteiden kanssa. Mä toivon, että teidän luovuus virtaa ehkä yhteistyön muodossa jatkossakin ja saatte tehdä uusia mielenkiintoisia projekteja. Niin, eikä teidän luovuutta sitten pulloteta ollenkaan. Se on piti vielä sanoa. Kiitos, hei hei! No niin, tällä tavalla saatiin nyt sitten vielä kommentaattorin osuus tähän mukaan ja voidaan jatkaa keskustelua. Olisiko nyt jotakin sellaista, mitä haluaisitte Janilta saman tien kysäistä? Maiju näyttää siltä, että sulla kihisee sisällä jotain. Ei. Muodon ja sisällön suhde. Et kun ajattelee sitä, miten tärkeää on sisällölle löytää se oikea muoto. Ja musta oli ihana, kun sä sanoit, että sä olet tyytyväinen tähän työhön. Joo, on ehkä se on ollut semmoinen asia, mitä on pitänyt myös opetella. Joo. Että ei katso niitä, että no mikä olisi pitänyt mennä paremmin ja niin päin pois. Että kun se on tehty, niin sitten on tehnyt parhaansa sillä hetkellä. Ja jos tekee jotain muuta, niin sitten siinä huomioi sen, että se on kyllä tärkeää antaa itsellekin se positiivinen palaute siitä. Että Joo. Hyvä Jani, hyvin meni. Joo, aivan. Miten tärkeää sulle on ollut lasten reaktiot, kun he on tätä kirjaa lukeneet? No niitä nyt toki toivoisi enemmänkin, että eihän tästä nyt sinänsä hirmu paljon ole saanut lapsilta palautetta, mitä nyt niin kuin omiltaan, mutta ne on taas musta tuntuu, että niitä on vaikea erottua siitä, koska sit kun se itse tekee sitä työtä, niin niitä näyttää niin kuin lapsille jo pitkin matkaa. Joo. Ja ehkä se miten mä toimin, niin ei ne enää niin kuin ylläty siitä silleen, että Iske taas sekoilee jotain tämmöistä. Että
Mutta on se tosi tärkeää ja mä tosi mielelläni kuuntelen. Tässä kirjassa itse asiassa on yhdessä kuvituksessa mukana mun tytön tekemä pieni hahmo siellä. Just. Et mä pyysin, että että katso kirjaa, minne sä haluaisit lisätä jotakin. Sitten se on lisännyt sinne. Mä en tiedä, onko Piallekaan ollut puhetta tästä. ehkä joo. Mutta jotenkin se lasten läsnäolo siinä, että se on rikkaus kyllä. Ja siis vielä tämmöinen, että siis siitä, ihan niin kuin siitä prosessista, että mä en tiedä, kuuntelinko mä jotenkin huonosti, olenko mä lukenut tuon ennakkoon huonosti, mutta mulla jäi niin kuin hämäräksi tavallaan se, että oliko sulla semmoista laskeutumista lapsen itsessä sen prosessin aikana, että sä niin kuin lapsen silmin katselit. Joo, kyllä siinä pääsi. Siinä, toki tietysti nyt mitä tänään on vaikka kuunnellut ja miettinyt että esimerkiksi runokirjassa, että herättääkö ne runo se kuvitus, saako ne niinku kyyneleet silmiin samalla tavalla kuin teksti saa, ei välttämättä. Eikä tiedä onko se tarkoituskaan. Mutta kyllä mä pääsin tuossa semmoiseen, se ei ollut, mä en tiedä, no ehkä tässä liittyy varmaan tähän kohdeyleisöönkin, että eihän tämä me Piankaan alun perin ajateltu, että tämä on niinku vähän vanhemmille tämä kirja. Niinku, en mä muista mikä me oli 12 ylöspäin tai jopa tämmöinen niinku ajatus. Alakouluikäiset, mutta sitten VSOlla oli vähän, että no, se pitäisi olla pienemmille. Mutta ei se mun mielestä mennyt siihen ihan pikkulasten maailmaan, että siellä on pelottaviakin juttuja ja semmoisia, joka on tosi hyvä. Että kyllä mä pääsin siihen omaan alakouluitseeni ja semmoiseen, joka on jo löytänyt sitä niin kuin kuvan tekemisen iloa ja niitä tarinoita, että sitten pääsin uppoamaan sinne ja tekemään yksityiskohtia, missä ne oli niin kuin mahdollisia. Varmaan paljon semmoista, mitä no joo, lapset löytää kyllä varmasti, tai lukijat varmasti löytää niitä ja niin kuin sanoisin, että kuvituksessa ei ole mitään, kaikki on laitettu sinne. Siellä ei ole mitään niin kuin vahingossa. Tuukalla on kysymys. Joo. Mulle kiinnitti huomiota sun alustuksessa se, kun sä olet tehnyt mustavalkoisen kuvan sillä, että sä olet tehnyt värit siihen ensin. Niin onko tää myös, oot sä sellainen niin kuin tavallaan värin kautta kuvaa lähestyvä vai oot sä enemmän viivan tekijä vai voit sä erottaa sulle kun julkataan? Voi tosi hyvin erottaa. Mustavalkoinen on se mun juttu. Okay. Et väri oli tässä jännittävä tekijä tässä kirjassa, että aiemmat kuvitukset on tosi, niin kuin sanoin, karikussa oli myös värit. Joo. Mutta että kun tiesi, että se on lopulta mustavalkoinen, niin se antoi, värit sai olla vähän sinne päin. Mutta tässä kun tiesi, että värit on se juttu, niin se oli kyllä tosi jännittävää, että ei ollut siitä semmoista, että kaikki, että jos katsottaisiin mun niin kuin luonnoksia ja tavallaan originaaleja piirroksia, niin ei niissä ole värejä ollenkaan. Sitten värit on syntynyt jälkikäteen ja siinä mä menen ehkä voimakkaammin vielä silleen intuitiivisesti, että ei ole semmoista, että jos joku kysyy, että miksi tuossa on toi väri, niin sitten mutta jos kysyy muodosta ja muuta, niin sitten osaa siitä puhua paljon enemmän. Joo, mä oon huomannut, että tämä on myös semmoinen, mitä eri kuvittajien kanssa kun on keskustellut, niin jotkut kuvittajat on silleen, että se väri on se alkaa ja toista on taas joku piirtäjiä, niin se lähtee sitten viivasta. Mutta tähän niin Camillankin puheenvuoroon viitat, että jossain tapauksessa saattaisi ollakin se väri. Joo. Sitten olisikin ihan epävakaalla pinnalla, että mitä tästä tulee, semmoista olisi hyvä. Se oli. Kiinnostaisi se, kun oli ihana kuulla tuota sun puhetta, kiitos. Ja kun tekee runoista lauluja, niin mä huomasin, että siinä on niin hyvin paljon samanlaista prosessia. Se runo on ensin ja sitten sitä alkaa miettiä, mitä se musiikki tuo siihen. Niin mua kiinnostaisi se, että miten sä tutustut niihin runoihin, mitä kaikkea sä niin teet niiden kanssa, että ne on sinussa kummoisia. Joo, kyllä. Luonnoskirjat täyttyy niin kaikenlaisista ajatuksista. Tämänkin kohdalla, että silloin kun me esiteltiin projektia, niin mulla oli kaikenlaisia vähän erilaisia tyylejä. Siellä ne tuntui, että johonkin taistelukyllikin runoon sopisi tämmöinen ja sitten toisessa on tämmöinen. Ja VSO silloin kommentoi, että ei, tää on vähän liian hajallaan, joka oli varmasti totta. Mutta että silti se on niinku siihen, että lähtee niinku sinne maailmaan kävelemään ja alkaa katsoa, sitten alkaa liikkua kaupungillakin ja huomaa, että täällä onkin
täällähän tätä on tätä kaikkea. Varmaan vähän sama ehkä voi olla silleen musiikinkin äärellä, että sit huomaakin, että jos jossain joku tuuletin humisee tosi kiinnostavasti. Että just silleen, että sit huomaa, että nyt mä oon siellä. Ja sitten tavallaan just tässä, että kun on tullut sieltä pois, niin on ihan mystistä mitä on tapahtunut, mistä se tuli. Mutta joo, kyllä se niinku, luonnoskirja on tosi tärkeä. Just siinä se kirjoittaminen jossain kohti ja sitten se, että kun vaan rupeaa tekemään. Ja toki myös alkaa ehkä katsomaan, että löytyy niinku tässäkin kannessa. Mä en muista, että oliko se heti alussa se, oliko se Tuuli puhaltaa sen kirjan nimi. Mutta jotenkin se niinku alkoi tulla sieltä, että se kirja, että se on äitiäisken luona, että pitää etsiä se. Sitten katsot, että siinä on tuo mahtava tommonen mäki, tommosen mäki haluan tuohon saada. Silleen, että sitten se dialogi just ulottuu, että kun ei mikään synny tyhjästä. Että tässä on tarkoituksellisiakin intertekstuaalisia tai kuvallisia intertekstejä, että siinä tekstissäkin on. Että vaikka tässä nähtiin se Vanhus ja meri-niminen runo, jossa on sitten kirjassakin ihan mainitaan, että tässä viitataan Hokusain puupiirrokseen jostain 1800-luvulta tai jotain tämmöistä. Että se on tärkeää mun mielestä osa niin tavallaan lapsiakin tuoda siihen, tai lukijoita tuoda siihen maailmaan, että me ollaan tämmöisessä verkostossa kaiken kanssa, että asiat, jollekin joku juttu synnyttää jotain ja toiselle toista, ja se on tosi tärkeää. Se on hienoa kuulla tällaisen ajattelevan kuvittajan minkä tuossa alussa mainittiin. Ja mä haluaisinkin kysyä itse asiassa, että Hannele, jolla on tosi pitkä ura kaikenlaisen kirjan tekemisen kanssa, että minkälaisia kuvittajakokemuksia sulla on, oletko kuvittajien kanssa tällaisia ajatuksia, vai onko sulle vaan tullut enimmäkseen nämä kuvitukset uskontoon kautta, että millaista ajatusten vaihtoa on ollut? No se aika monenlaista ollut ja yleensä olin saanut valita sen kuvittajan taikka tiennyt, että kenen kanssa mä teen yhteistyötä ja se on juuri hauskaa se. Mutta joskus muinaisuudessa esimerkiksi Kaija Pakkasen runoilijan kanssa, hän oli tavattoman vihainen yhdestä kuvituksestansa silloin mä päätin jo, että mä en voi siirtää omasta päästäni niitä kuvia kuvittajan päähän, ja että siitä tulee joka tapauksessa parempi, kun meillä molemmilla on omat päät. Se on ollut mulla tärkeintä, että molemmilla on omat päät ja omat ajatukset. Että ei muuta osaa kertoa. Mä voisin kertoa, kun olen Annelin tarinoita kuullut. Siitä kun sä oot joskus kertonut, kun kuvitus syntyy samaan aikaan kuin se kirja. Niin, semmoisia. Joo, yksi kokemus on juuri Salainen maa, semmoinen oppimateriaali, esikoulukirja, joka on sillä tavalla ainutlaatuinen, että mitään muuta sillä tavalla en ole tehnyt. Yleensä jos on oppikirjoja tehnyt tai semmoisia, niin opettajathan on sen, ne tietävät ihan kaiken. Ja no, se siitä. Mutta sitä me saatiin Kristiina Louhen kanssa tehdä niin kuin omassa rauhassa aika pitkään ennen kuin opettajat niin kuin puuttui jotain siihen, eikä ne kovin paljon puuttunutkaan. Mutta siis mä muistan, että minä kirjoitin sitä tarinaa ja sitten Kristiina aivan heti, koska hän oli varannut sen työajan, niin sitten aivan heti teki sen kuvituksen siihen, jolloin kävi semmoinen harvinainen asia, että se kuvitus alkoi vaikuttaa minuun sen seuraavan tarinan suhteen. Esimerkiksi siellä on semmoinen lehmä, jolla on semmoiset
tossut jalassa, niin hän sitten kävelee siinä ja seuraavassa tarinassa kuului se tossujen läpinä siinä, että se oli niinku palmikko, mitä me tehtiin, ja se oli ihanaa ja ainutlaatuista, eikä muuta kokemusta mulla siitä, sen tapaisesta työskentelystä ei ole. Upeaa, että on saanut kokea se. Oliko sulla Päivi siellä? Joo, mä kiitän ensinnäkin tästä hienosta oivalluksesta, että kuvitus on yksi uusi sää runoa. Että se ihan oikeasti, sitähän se on. Et usein mä olen ajatellut näin, että se runokuvitus voi olla myös sellaiselle visuaaliselle lapselle sellainen sisäänkeittäjä siihen runoon. Et se kuvitus voi olla se ankkuri, jolla se lapsi nykästää siihen sen runon maailmaan. Mutta sitten tuli tässä jotenkin mieleen, että nyt eletään semmoista niin kun tasa-arvoisempaa aikaa myös niin kuvittajien ja kirjailijoiden kesken, että ehkä tämän tyyppistä semmoista niin kuin vapaata sen luovan prosessin sanallistamista ei ehkä niin kuin vielä joskus 20 vuotta sittenkään niin ollut mahdollista Suomessa jotenkin käydä. Et nyt on jotenkin otolliset ajat siihen, että kuvittajalla on niin kuin semmoinen oma tulokulma siihen yhteiseen työhön ja että molemmat saa tehdä sitä sitten niin kuin siltä omalta viivaltaan ja sitten se lopputulos on nimenomaan tällainen timantti, että musta on niin kuin hienoa jotenkin se, että kuvituskin saa nykyisin puhua tasa-arvoisesti lastenkirjassa verrattuna aikaisempiin aikoihin. Joo, kuulostaa hyvälle. Totta kai varmasti tässä meidän tapauksessa, kun me on Pian kanssa kuitenkin tehty työtä yli 10 vuotta lasten kanssa ja sanataiteen kautta, niin se on rakentanut jo sen niin kuin perustan, että ei tämä varmasti olisi syntynyt. Tai olisi jotakin syntynyt tietysti, mutta sitten kun oli jo paljon semmoista pohjaa, tuntee toisen. Et toki tietysti prosessit jossain kohti on ihan omansa. Et mä en ole, kun Pia on kirjoittanut, niin en ole puuttunut. Sitten tänne on piilotettukin runoja tänne. Et muun muassa tämä skeittiketturuno oli alun perin kustantamus, että tätä ei tarvita tänne. Sitten me oltiin, että tämä on kyllä niin tärkeä. Se on jo kannessakin se hahmo, mitä ihmettä. Ja sitten se tehtiin semmoisena tosi pienenä sinne ja ei sitä sitten. Se on siellä. Sitten muutamia muitakin on semmoisia hassuja pieniä lappuja siellä, vaikka jos on joku pikkurunoja. Eihän tämmöissähän ei ole semmoista varsinaista niinku sisällysluetteloa, eikä sivunumeroita ole, että millä sivulla on mikäkin runo, että se on kans sopii ehkä siihen kaupungin ideaan, että kaikenlaista vaan on. Sitten mä en malta olla kysymättä tämmöistä, että joskus aikoinaan, kun olin vielä nuorisokirjailija, niin silloin usein katsottiin, Hannelle sä muistat ne ajat, kun ajateltiin, että me oltiin jonkinlaisia lähetyssaarnaajia tai kasvattajia, tai että nuorisoromaanilla piti olla pedagoginen merkitys. Niin onko sulla tämmöinen taidekasvattaja rooli tässä työssäsi? No mä oon 70-luvulla syntynyt, mikä se oli 78. Ja mun lapsuudessa tänne tarinat, jotka sitten on sattunut olemaan tämmöisiä jotain unipuuja tämmöisiä, joissa on ollut niin kuin sadun jälkeen ollut kysymyksiä, vaikka että oliko oikein, että Pekkaa kiusattiin koulussa. Niin se on ollut tosi vahva sitten semmoista, niin tässä oli ajatuskin mukana. Et toki kannanotto täysin selvä on esimerkiksi, että ainut auto, mikä tässä näkyy, on kirjan ensimmäisellä sivulla metsään romuttunut maatuva Datsun. Muuten ei näy autoja. Et kyllä me oli tosi selvä valinta, että mä en halua, että tässä kirjassa autot on siellä, edes sähköautot, mä usko sähköautoihin muutenkaan. Se, että voi tehdä valintoja, että se on tosi selvää, että mikä se mun agenda on. En toivo, että se on niin kuin liian selkeä, mutta totta kai ne omat arvot ja se, että mihin mä kiinnitän huomioon, niin ne on väistämättä siellä. Että sitten taas, jos siellä olisi jotain muuta, mihin mä en usko, niin se olisi tosi hankala kyllä. Että en ole, taustaltani en ole
pedagogia-opintoja ei millään tasolla, että enemmän mennyt selkeä sille, että se kokemus on opettanut. Mutta että toki varmasti siellä on. No entä sellaiset arvovalinnat sitten taas, mitkä liittyy ihan puhtaasti taiteen tuomiseen lasten elämään? Joo, se onkin. No toki sitä toivoo, että kirja niin kuin voisi, tässä tapauksessa niin kirja voisi olla semmoinen, joka hetkeksi pysäyttää ja tuo sen fiiliksen ja ehkä semmoinen, että sen kirjan kautta voi hoksata, että voi niin kuin avautua maailmalle. Tavallaan en toivo sitä, että kun mä luin tämän kirjan, mä haluan uuden kirjan. Tavallaan mä luin tämän kirjan, mä haluan lähteä ulos. Se on se, niin kuin se fiilis niin kuin mitä toivoisi. Mä itse en ole ollut kiinni kirjoissa lapsena, että mä oon pihalla. Just, aivan. Lukehtiin myöhemminkin. Niin ilmeisesti, tai katselee miten vaan. Joo. Mä vaan itse niin koin tuon kaupunki, kuka ties. Me luettiin lukupiirissä nimittäin se tuossa kesällä, siis runoyhdistyksen lukupiirissä, niin koin sen tällaisena läpisävellettynä. Että siis sillä tavalla, kun niin runo voi olla läpisävelletty, niin tämä oli runokirjana läpi ei kuvitettu, vaan kuvattu. Ja sen tähden niin ajattelin, että se on niin kokonaistaideteos. No joo, kyllä. Joo, siinä mielessä kyllä, että kyllä mä niin arvostan materiaalia niin paljon. Tavallaan, että jos nyt kerran painetaan kirja, niin sit se oikeasti se on niin sisällöllisesti oltava hyvä. Joo. Ja sitten kun se ei enää toimi sisällöllisesti, niin sitä voi käyttää jonain pöydänjalan tukena tai jotain, että se on niin kuin se energia, mikä siihen on sidottu, se on se luova energia ja myös se niin kuin fyysinen energia, että se niin kuin ei ole mikään makulointisysteemi. Vaan että eikä kertakäyttötuote. Niin, ei ole kertakäyttötuote. Silloin on, niin kuin, se voi kantaa pitkälle, että tässä maailmassa on jo tosi paljon kaikkea, eikä tavallaan sitä aina painottanut tarvitseeko näitä kirjoja sitten. Voisiko tämän niin kuin jotenkin jutun jollain muulla tavalla välittää, että ei se ole itsestään selvää. Meidän seminaari lähestyy tässä loppuaan. Meillä on yleensä aina Tommi Parkko pitänyt sellaisen yhteenvedon päivän Annista, mutta tällä kertaa kun Tommi... Eikö me jatketa keskustelua? Mä katson kelloa, meillä on kiire. Okei. 10 minuuttia. Joo, no joo. On lupa. 11 minuuttia. Joo, no hyvä. Sitten me voidaan jatkaa keskustelua. Mitä mieltä hän oli, kun tuli näin valtavan hieno kuvitus, että oliko yhtään etukäteen vaikka pieniä pilkoja vai oliko täys luotto? No joo, kyllä niin kuin Jani sanoi, niin kyllä oli täys luotto. Koska me ollaan tehty niin paljon yhdessä, niin mä tiedän niin kuin suunnilleen mitä Jani tekee, että ehkä just nimenomaan sitten tuli vielä se positiivinen yllätys, että on mahdollista tehdä vielä hienompaa kuin mitä mä odotin. Ja varmaan se just se, mitä sä sanoit, se idea siitä jatkuvasta kuvituksesta, niin se oli niin se bonus siinä, että siitä tuli tollanenkin kokonaisuus ja sitten sä sait ne vielä kaikki sidottua yhteen niin hienosti. Mutta ei mulla niinku ikinä ollut epäilystä siitä, etteikö se onnistuisi jo ihan alun perin, koska me ollaan tehty niin pitkään. Jotenkin se kommunikaatio on niinku semmoista vastavuoroista. Miten se on syntynyt alun perin se teidän yhteys? Me ollaan samassa yhdistyksessä toimittu ja siis me ollaan tunnettu jo yli 20 vuotta. Ja Jani on meidän yhdistyksen kuvittaja, että on niinku suunnitellut logot ja tunnushahmot ja kaikki alun perin. Ja sitten tietysti graafikkona ollut myös tehnyt paljon erilaisia opetusmateriaaleja ja sellaista, että sitten niinku, kuvittajan kanssa työskennellessä on minusta tosi tärkeää niinku oppia löytämään ne sanat, että miten tämä toinen ihminen ymmärtää sen, mitä mä sanon. Että kun mä toimin itse sanojen kanssa ja sanallistan jotenkin.
Ja sitten välttämättä se toinen ihminen ei ymmärrä niitä mun sanoja, sitä mitä mä yritän kuvailla. Mutta sitten kun me ollaan tuolla just kouluissa esimerkiksi, tehdään kahdestaan sillä lailla, että minä sanallistan lasten kanssa jotain ja Jani samalla piirtää sitä siihen taululle. Niin kyllä siinä niin tulee sellainen kokemus ja niin kuin rutiini siihen, että miten toi toinen ymmärtää tai mitä mä sanoitan. Ja sitten taas tulee se, että sieltä kuvasta tulee jotain uutta, joka mun pitää sitten jotenkin sanallistaa. Tai yhdessä lasten kanssa tehdään jotain. Että se on semmoinen niin dynaaminen prosessi. Kommunikoitteko te siis koko tämän prosessin ajan silleen? Siis runot on pääosin olleet olemassa jo niin kokonaisuutena sitten, kun mä oon Janille antanut. Mutta kyllä siihen on tullut muutoksia. Siis matkan varrella ja sillä lailla, että Jani ei varmasti pelkää mulle ehdottaa jotain, jos sillä tulee mieleen, että hei, voisiko tässä ollakin näin. Esimerkiksi hyvä esimerkki on se kahvilaopas aukeama, jossa on siis niitä vokaaliin pohjautuvia säkeistöjä, erilaisia kahviloita. Ja sitten mulle ei tullut mieleen se, että kun kuvittaja alkaa kuvittamaan tätä, niin hän ehkä haluaa, että kahviloilla olisi joku nimi. Eihän siinä runossa sellaisia ollut. Ja sitten Jani pyysi, että hei, et voisiko näillä kahviloilla olla joku nimi. No sitten mulla on tietysti mietittävä niille kahviloille nimet, jotta ne voi laittaa siihen kuvitukseen. Että tällä tavalla me ollaan työskennellyt. Muitakin tällaisia juttuja siellä on. Joo, kyllä mä luulen kanssa, että Pian kanssa pystyy ottaa sitä rohkeasti niin kuin esille, vaikka tämä etanaruno, koska mä tiedän, että runossa on se, että näin se, tosta tulee rivinvaihto, tosta tulee toi. Että sitten uskaltaa ehdottaa, että hei, tehdäänkö toisella tavalla, että mikä on se herkkyysaste siitä. Toki aina voi ehdottaa, että toinen voi sanoa, että ei käy ja sitten tehdään toisella tavalla, mutta tässä oli tosi hyvä. Tai vaikka sitten siellä on tämmöinen katukauppias runo, jossa runo eteneekin tämmöisillä mainostauluilla eteenpäin, että se ei olekaan niin kuin ollenkaan tavallaan tekstinä. Tai tämä purkkarunokin, että voi kokeilla. Tosin siinä purkkarunossa se on se muotokin on se sun. Näytitkö sä jatkuvasti luonnoksia Pialle vai teetkö sä niinku eteenpäin ja aina välillä vaan? Varmaan välillä. En mä varmaan ihan jokaista asiaa ruvennut näyttelee, että aika pitkälle. Ehkä muutama runon kerralla. Niin, joo, useita oli. Sitten just, että ja sitten monet pohdinnat oli ihan vaan mun omia just tää, että miten nämä nyt limittyy. Ja niitä mä ehkä fiilistelin sulle, että eikö tommoinen keksit, tää menee. Jotkut kohdat siellä on edelleenkin ihan silleen, että vau, onpa tosi kekselissä. Esimerkiksi tämä runo, missä tämä tyyppi roikkuu pää alaspäin. Sitten mä olin se, että se jatkuu eteenpäin, että miten siinä on niin kaupunki ylös alasin. Miten se voi jatkua seuraavaan runoon, joka on Yksinäisyyden katu 11, että ylös alasin. Ja sitten se päätyikin, niin, että se onkin lätäkön pinnassa heijastus, joka valuu viemäriin ja sitten onkin, se muuttuu taas. Jotain tämmöisiä oivallushetkiä. Tuossa Camilla Pentti otti esiin tämän. Ja tosi kiva puheenvuoro. Joo, ja kun hän otti sellaisen, mikä sitten taas lamppu syttyi täällä. Eli sen, että sä oot graafinen suunnittelija, eli että sä pystyt myös tämän taiton tekemään. Ja niin, mä oon hirveän utelias siitä, että miten niin kuin iso merkitys sulle on sillä, että sä oot voinut kaikki kirjasin tyypit valita? Joo, en tiedä kyllä. Se on varmaan ollut ihan taidekoulusta asti, kun on ollut kiinnostus siihen kuvaan ja sanaan. Sitten jos tekee jotain johonkin pintaan ja siellä on kuvaa ja sanaa, niin ei niin mä en näe sitä, että miten ne voisi olla, että se olisi erikseen. Mä ymmärrän, että ehkä voisi olla työpari, josta toinen ymmärtää enemmän, voi kysyä vaikka mielipidettä, mutta tässä tapauksessa niin kun ne kaikki oli niin sidoksissa siihen muotoon, että en mä tavallaan hahmottanut edes itselläni eri rooleja. Että se oli vaan, että mä oon se tekijä. Lukeeko tuossa kirjassa? Ehkä siellä on eritelty kuvitus ja graafinen suunnittelu on mun nimen alla, mutta että toisaalta kannessa lukee vaan Jani Ikonen eikä määritellä, että mitä mä oon tehnyt. Että se oli se, tuntuu, että on tekijä. Joo, aivan. Mutta tosi tärkeä. Mutta että just esimerkiksi sellainen, että ajattelin, jos siellä olisi ollut niin, että siellä näiden kaunokirjoituksella kirjoitettujen kohtien sijassa olisikin ollut ihan tavallinen, niin kuin, että kuinka väärältä se olisi tuntunut. Joo, siis se on, että eihän ole olemassa niin kuin neutraalia niin kuin
tekstimuotoilua. Siis vaikka sä laitat automaattiasetukset Wordista päälle ja teet silmät kiinni ja sieltä tulee, niin silloin silti se on rajattu jotenkin muoto, riviväli, kaikki tekstikot, kaikki. Se on jatkuvaa valintaa ja sitten pitää vaan valita hyvin, että se on kiva ja kiinnostavaa. Ja tässäkin tapauksessa, niin kun, että mikä on tekstin koko, että se on riittävän iso, että se on hyvä lukea ja ne on tärkeä pohtia ne on yllättävän huolellisesti.